Karvanen. Krista. Missä? Ismo, lopeta! Mitä helvetti? Kaupungissa. No ei kai. Kari. Alaikäiselle. Liika kilo. Älä välitä. Sitä paitsi ei se Stellansin kassa yhdessä tunnissa kovin paljon karttus. Ja onhan se kansalaisvelvollisuus käytävä täyttämässä. Kengänkuva persuksiin. Alaikäiselle. Seppo. Mä teen kaikkeni, että musta tulisi sun arvoises mies. Mennään tonne keittiöön. Mahtaako sulle nimi Tanja Jääskeläinen olla tuttu? Ei. Mä vaan tahdon sen Tanjan takaisin. Kas niin. Seppo, mä en oo ollut sulle ihan reellinen. Ole hyvä ja poistu. No en. Ettes yhtään häpeä. Rakkaudella. Siinä missä rotat ja torakat. Syön. Sillä siisti. Minkä ihmeen takia? Meidän telkkari on hävinnyt. Lasse on syytön. Perhana. Lasse luultavasti pelasti mun hengen. Terve menoa. Tämä pannu muutti tänne jäädäkseen. Moi moi.